aika lailla samoja. Se on muuten mielenkiintoista, kun ajattelee täältä, jos ajatellaan nykyään erityiskoulua, siellä on pienemmät ryhmät ja mahdollisuus toteuttaa tällaisia yksilöllisiä, ottaa huomioon yksilöllisesti ja siellä toteuttaa niitä ratkaisuja. Että sitten jos on isot ryhmäkoot, niin se vaatii opettajalta aika paljon, että otetaan yksilöt huomioon. Kyllä näitä erilaiset pedagogiset ratkaisut ja toimintamallit mahdollistaa sen, että oppilaat toimii samalla opettajina. Ja opettajalta säästyy tavallaan se työ, mutta opettajan tulee etukäteen suunnitella todella tarkkaan, että se kaikki toimii. Eli että oppilaat arvioi itse ja vertaisarviointia ja ryhmäarviointia. Ja opettaja on niissä kaikessa mukana. Että siitä ei voi hallita kaikkea. Että sieltä täytyy opettajankin totutella siihen malliin. Että osana tätä varmaan tuo ongelmanratkaisutaito, mikä on näin 2000-luvun juttuihin, että jos sä niin luot ongelmia ja oppilaat itse luo tavallaan se oppimisympäristössä sen ratkaisun keksii ja kehittelee. Se on tavallaan heidän tekemään tämmöistä musta. Tavallaan ehkä juuri tätä. Mutta sehän vaatii opettajalta, että se luo ne puitteet ja miettii ne tarkoin. Tämä sanoo, että oppilaat itse rakentavat oppimisympäristöä. Niin sehän voi toki eri oppimisprojektien aikana sehän voi vaihdella. Joo. Oppilaat ääntäkin mun mielestä voi nykyaikana kuunnella sen verran, että kyllä sieltäkin sitä tietoa ja innostusta tulee. Että jos ne nyt haluaa tutkia vaikka sitä oravan elämää, niin mennään sinne katsomaan paikan päälle, jos haluaa, ja tehdään se mahdolliseksi. Tuosta orava-elämästä tuli mieleen se, että ylinkurssista tuli mieleen että se, että jos oppilas lähtee vaikka ulkomaan matkalle Teneriffalle tai sanotaan minne nyt lähteekään, niin tuo opettaja antaa sinne, että teet biologian kirjasta seuraavat sivut. Vaikka sillä oppilaalla olisi mahdollisuus käydä siellä paikan päällä tutustumassa trooppisiin kasveihin, tai että se opettaja voisi miettiä sen suhteessa siihen, että mikä mahdollisuus sillä oppilaalla olisi tuoda sieltä vierasta kulttuurista jotain mukana. Että sekin on yksi esimerkki, että kyllä meillä opettajilla on tavallaan aika iso valtakin. Iso valta ja iso haaste käyttää niitä meidän omia tuntosarvia, että me hoksataan kaikki ne oppimistilanteet, mitä voisi hyödyntää. Mutta tuohan kuuluu just siihen yksilöllisyyden huomioimiseen. Nyt helppoa antaa vaan tämä kappale käydään poissaolosaikana. Se siitä. Vaikka sillä olisi hieno oppimisprosessi. Että se oikeasti menee sellaista ilmastovyöhykkeeseen, mitä Suomessa ei kohtaa kuin tuolla. Se voisi kertoa sitä muille sen jälkeen. Ottaa vaikka mukaan valokuva. Sitten mikä näissä on tärkeää, niin on se vuorovaikutustaidot, että nämä erilaiset, minun mielestä tämä kontekstuaalis-pedagoginen malli, niin se mahdollistaa sen, että oppilaat ovat keskenään enemmän toistensa kanssa tekemisissä. Sanotaan, että ryhmätöitä on tehnyt ennenkin, mutta sanotaan, että tässä mallissa ne puitteet luo paremmin mahdollisuuksia sille, että oppilaat on erilaisissa vuorovaikutuskonteksteissa, eli ne tekee monipuolisesti ryhmätyötä erilaisissa kokonaisuuksissa. Ja sille minä itse ainakin näen siinä positiivina sen, että siellä esimerkiksi heikkoja kannatellaan muiden mukaan, se on yhteistyötä. Ja sitten tavallaan me opitaan toinen toiselta, ei voi sanoa, että on vahvoja ja heikkoja. Meillä on kaikilla omat vahvuudet ja heikkoudet. Siinä tulee mukana se vastuun jakaminenkin ja muutenkin ne ihmissuhdetaidot. Kyllä nykyisin täytyy osata kuitenkin kaikkien ihmisten kanssa tulla edes jotenkin toimeen. Miten se oli se arviointitehtävä, mikä tehtiin tässä kerran, niin että semmoinenkaan ei ole siellä päivässä siellä Villalantessa, missä me oltiin Elpassa, että sekään ei ole hyvää taitoa, jos et saa huomioida kaveria. Eli tavallaan se täytyy myös tuoda opettajan sitten esiin, että sä et nyt ole oikein osannut olla sosiaalinen, tai sä et saa tästä vuorovaikutusta nyt oikein pistettä, kun sä et nyt oot vähän liian itsekäs, tai että tämäkään niille se oikea tapa, että hekin huomaa tavallaan hyvän tai pahan kautta, mutta just se, että kaikenlaiset mallit. Toisaalta kun ajattelee tätä omaa opiskeluprosessia täällä Kokkolassa, niin kyllähän sekin on koko ajan näissä ryhmätöissä ollut läsnä. On. Toisaalta niin jokaisella on sitten jotakin annettavaa, kun annetaan kaikille se mahdollisuus. Mutta mun mielestä täällä artikkelissa oli osuva ilmaus siihen, että asettakaa koulu yhteyteen elämän kanssa, niin kaikki oppiaineet joutuvat pakostakin vuorovaikutukseen keskenään. Eli kyllä, se vuorovaikutus. Otapa, se oli hyvä lause. Kuka sen olikaan sanonut? Se oli se doing-lause. Se on vanha perinteinen lause. Niin mun mielestä se on tavallaan hyvä kysymys sitten, että ajatellaan, että asettakaa, miten se nyt olikaan? Koulu yhteyteen elämän kanssa. Niin, että mitä se on se elämä?
Niin, että onko se sitten noita TVT-taitoja vai onko se, että se on ehkä sitä tulevaisuuden taitoja ja sitten lapsista nousseita niin kuin ideoita, tarpeita tietyllä tapaa. Tuo on hyvä tuo lasten idea. Mulle tuli mieleen, otappa sitä kohdasta aikapäivittää pedagogiikka, missä se nyt oli. Siellä oli yksi sellainen, että lapsen tulisi lapset ei ole tavallaan vastaanota vaan niitä opettaja-ajatusmalleja, vaan että ne saisi itse löytää niitä ratkaisumalleja ja soveltaa niitä. Että se mikä, sellainen luovuus ei välttämättä, sanotaan, että sen ei anneta aina kukoistaa. Sanotaan, että jos matikan tunnilla sä rupeat miettimään sovellusmahdollisuuksia, niin mun mielestä matematiikan opettaja aika äkkiä, se riippuu matematiikan opettajasta. Tai sanotaan, että se on ehkä helpompia taitoja taideaineissa. Sanotaan, että ilmiölähtöisyys, ehkä sanotaan, että jos kuvataiteen tunnilla tehdään isompaa projektia, niin siellä se ilmiölähtöisyys on enemmän luonnollisempaa. Tai sanotaan, että musiikissa luodaan esimerkiksi kokonaisuus koulun juhlaan, johon osallistuu kaikki luokan, vaikka koulun kolmasluokkalaiset. Ja jokainen luokka tekee oman prokkinsa, niin sanotaan, että se on tutumpi ilmiö siellä. Mutta miten se saadaan siirrettyä historiaa ja miten me saadaan siirrettyä se luonnontieteisiin ja äidinkieleen ja kaikkialle. Että sanotaan, että me voitaisiin samalla miettiä, että miten nämä oppiaineet keskustelee keskenään. Mun mielestä tämä sitten taas elämää. Kyllä, ja mun mielestä tämä sun kommentti nyt tukee myös sitä, että täällä on Välijärvikin. Tämän Marika on viitannut tässä artikkelissaan tähän Välijärveen, että lasten ja nuorten luottaminen omaan tietotaitoonsa sekä sen soveltaminen on puutteellista. Niin, että osataanko mekään sitten omassa työssämme linkittää ja soveltaa kuinka hyvin, kun sä puhuit sitä, että yhdistää sitä historiaa läpi oppiaineiden. Mutta miettikää, että mikä on parempi lapselle, kun lähdetään jotain projektia tekemään, tai ei suoranaisesti ihan tuohon liity, mutta tuli vaan tietotaitoon mieleen sen, että joskus lapsi voi jostakin asiasta tietää jopa enemmän kuin opettaja. Jos lähdetään jotain projektia viemään eteenpäin, jos vaikka käytetään TVT-taitoja hyväksi, niin se voi olla lapselle todella iso juttu ja itsetuntoa parantava asia sellainen, että osaa opettajalle kertoa, että miten tämä pitää tehdä. Just tätä mä myös se on monipuolisesti. Se on tavallaan aikuisen ja lapsen välistä vuorovaikutusta. Kyllä. Mulla oli yksi kaveri yläasteella, jonka se sanoi, että häntä ärsyttää oma isä. Ja se syy oli sen takia, että se isä se otti luonnosta kaikki esimerkit ja herätti ajatuksia. Eli mulla on jäänyt mieleen, kun se sanoi, että häntä ärsyttää mennä isän kanssa kolaamaan. Mutta mikä sua sinä ärsyttää? Sanoi, että ei se kolaaminen, mutta kun isä rupeaa keksimään hänelle tehtäviä, että jos tuo lumimäärä tuolta tippuu tuolta katolta, niin se tehdään laskuja, niin se sanoi, että häntä ärsyttää ne isän tehtävät. Mutta käytännössä siitä oli ne ihan hauskoja. Eli sanotaan, että meidän opettajana pitäisi tavallaan huomata ne oppimistilanteet siinä ympäristössä. Että miksi me käännetään niitä kirjan sivuja matematiikan tunnilla, miksi me mennä kaikki kauppaan ostamaan jotain ja tehdä niitä rahojen kanssa, koska ne toimitukset ei ole näin välttämättä niin helppoja. Tai se on ihan sama, mikä se esimerkki on. Niin, eli soveltamista sitten. Niin. Soveltamista. Ja sitten annetaan niille oppilaille ne mahdollisuudet soveltaa. Että jos siellä joku rönsyilee, niin annetaan rönsyille sen niissä tietyissä rajoissa ja mahdollistetaan se oppiminen sitä kautta sille ihmiselle. Mutta meillä olisi varmaan hyvä. Mitäs mieltä olisitte siitä, että nyt kun ollaan näitä artikkeleita tässä käsitelty jo, otetaanko rinnalle vielä tuosta viimeisestäkin artikkelista muutamia asioita? Ja mulla olisi ainakin vielä, mikä herättäisi kysymyksiä, niin olisi arviointi. Että mitäs mieltä te olisitte siitä teemasta, että tuliko teille? Arvioinnista käykö teille? Joo, tämä aihealue mikä tässä on toinen arviointi ja sitten nämä on nämä 2000-luvun oppimistaidot. Niin, voitaisiin nämä lyhyesti käydä tässä loppuun läpi. Mutta ehkä mulla tuli mieleen tuosta arvioinnista sellainen, että jotta se arviointi voisi olla sellainen, mitä voi käyttää, niin mä taas nostan OPSin pöydälle. Että sehän täytyy kuitenkin arvioinnin perustua siihen opetussuunnitelmaan. Ja tämä, mitä meidän koulutuksessa on tuotu aika paljon esille, että se täytyy tehdä selväksi niille nuorillekin, että mitä arvioidaan ja kuinka arvioidaan. Aivan. Ja täällä niin olen samaa mieltä tässä asiassa, että tässä kontekstuaalis-pedagogisessa oppimisprosessissa niin opetusjakson arviointikriteerit ovat näkyvillä ja oppilaiden tiedossa opintojakson käynnistymisestä saakka. Mun mielestä tätä meillä on kyllä täällä koulutuksessa kyllä painotettu aika paljon, viimeksi just siellä Villa Elba-päivänä, että ne kriteerit pitäisi tuoda esille, mutta myös se, että
onko ne arviointikriteerit aina edes selvät meille opettajillekaan, koska kun me niitä työstettiin, niitä meidän kriteerejä, niin ei ne nyt ihan niin hirveän helppoja ollutkaan. Meidänkään niitä miettiä, vaikka se OPSI olisikin siinä pöydällä. Perustuuko siihen se, että miksi oppilaillekaan ei usein kerrota, kun opettaja itsekään ei tiedä vielä siinä vaiheessa, kun se tekee sen. Se ajattelee vaan, että se on sitten se koe ja hän sitten katsoo, että ja valitettavaa usein se on just se koe. Niin, ja viittaako se vai eikö se viittaa? Se oli sitten se plussaa, miinusta. Ja se tulee yleensä se opettaja-arviointi vielä liian monella opettajalla silloin ennen joulua ja ennen kevättä, että voi hyvän aika, että mistä ne numerot. Siitä on puhuttu monen kertaan. Että kyllä meidän koulutus on antanut hyvät evät siihen, vahvistanut niitä käsityksiä, että näitä arviointia voi tehdä monen eri asian suhteen. Ja mä mietin, että nuo suhteessa vielä noihin 2000-luvun taitoihin. Eli me arvioidaan samalla, me ei arvioi sitä, että mitä sitä kokeesta saadaan, vaan me arvioidaan, että miten se vuorovaikutus siellä oppimisprosessi. Se oli hyvä sana. Eli vuorovaikutustaidot suhteessa muihin ja ongelmanratkaisutaidot ja se soveltaminen, muiden huomioon, ne on erittäin tärkeitä taitoja tässä nykyajan yhteiskunnassa. Mutta 10 ei voi saada 10 kokeesta, jos se muuten toteutuu. Niin. Että tavallaan pelkällä sillä kokeen arvosanalla ei voi saada tiettyä numeroa. Jos vaikka olisikin koe silti, niin muutkin. Mutta se on hirveän tärkeää varmaan just tuo, että ne tekisi itselle näkyväksi opettajana ja sitten sen jälkeen oppilaille näkyväksi opettajana. Mutta se vaatii aikaa sulta opettajana ja siihen se varmaan tyssää. Sun pitää jäädä sen koulun jälkeen ja kotiin kello jotain, kun koulu loppuu. Äkkiä Vilmaa jotain ja sitten kotiin. Sun pitää suunnitella sitä. Ja sitten myös ne käsitteet, että mitä sä käytät niissä arvioinneissa. Joo, tuo on tärkeää. Niin, että ne käsitteet täytyy tietysti ensin itse ymmärtää, mutta myös se, että ne pitää myös viedä niin pitkälle, että ne oppilaat ja myös heidän vanhempansakin ymmärtävät. Eli ne täytyy ikään kuin avata. Minusta minä sain sellaisen aha-elämyksen siinä, että vanhempainilta tulee, niin ei tarvitse miettiä, mitä siellä tekee. Selittää vanhemmille sen systeemin, miten meillä arvioidaan vanhempainillassa ja kertoo avoimesti kaiken, niin silloin siinä ei ole kenellekään mitään epäselvää. Koska yleensä monella, tai sanotaan enenemässä väärin, olettaisin, että vanhemmat ovat myös niitä, joilla on enemmän mahdollisuuksia tulla koululle ja kysyä ja kyseenalaistaa opettajan luokan toimintaa. Niin. Pitäisikö meidän tässä lopuksi koota vielä mitä meillä on jäänyt mieleen? Nämä taidot. 2000-luvun taidoista jotain. Tuo ongelmanratkaisu on tullut aika paljon ja myös tuo vuorovaikutus on tullut aika monessakin esille. Vähiten ehkä tuo TVT. Se on ihan sivuuttu kyllä sitäkin. Niin. Ja tavallaan ehkä se TVT on nyt kulkenut jo näiden opiskeluiden myötä se on meillä niin koko paljon ajan mukana, että nyt ehkä jo näistä artikkelista kiinnitti jo vähän johonkin muuhunkin huomiota kuin niihin TVT-taitoihin. Ainakin minun kohdalla kävi näin. Että. Sitten musta on täällä on esimerkiksi sellainen tiedonkäsittelijä tai medialukutaidot, niin mun mielestä se medialukutaito ei välttämättä tarkoita, tai monesti ajattelee, että mediataidot, niin se yhdistää sinne TVT-hen. Mutta kun ajattelee, että miten monikanavaista nykyään on tämä viestintä ja informaatiotulvi joka paikasta, niin se on erittäin tärkeää. Mutta eikö siinä toisaalta medialukutaidosta tulee heti mieleen sellainen kriittisyys sitä vallitsevaa tietoa kohtaan, että mikä on semmoista spesifistä tietoa, mitä on tutkittu ja mikä on paikkansa pitävää. Toisaalta se on vähän haastavaa pienemmille lapsille, mutta se on ehkä ihan hyvä ottaa aika varhaisessa tärkeää. Ja mitä milläkin tavalla ne tietokoneiden kanssa touhutaan, että mikä on korrektiva, mikä on hyvä, mikä on huono tapa. Ja tavallaan siinä ehkä me ollaan, jotka ollaan vanhempaa kaartia, niin tavallaan liiankin mietitään ja taas nuoret tekevät niin kuin liian täysillä. Että sieltäkin kun sinne keskitie. Kultainen keskitie. Että mitkä meidän näistä ajatuksista kannattaa siirtää ja mitkä on hyvä ottaa sieltä ja rohkeasti vaan kokeilla. Pitäisikö meidän kiteyttää jotenkin tämä tämä kokonaisuus? Meillä olisi varmaan ideoita tästä vaikka kuinka paljon. Mehän innostuttiin tästä aiheesta. Ja ilta voisi keskustella. Mutta mä luulen, että tässäkin on rajansa. Mutta minun mielestä täältä, mitä te muut sanotte, täältä nousee ainakin yksi tällainen kaunis ajatus, jossa on tämä menneisyys ja tulevaisuus yhdessä. Tämä on Prenskin ajatus, jossa sanotaan, että meidän täytyy oppia kunnioittamaan mennyttä, mutta elämään tulevaisuutta varten. Kyllä, eikö tämä ollut suurin piirtein se sama Laurinkin ajatus siellä historiassakin?
Se oli varmaan, olisiko ollut ihan sama. Se on aika lailla sama. Hienoa, että nämä kaikki Kiteytyvät samaan asiaan. Kaikki tiet vievät samaan. Kyllä.